Me puhutaan tänään, eli harjoitellaan puhumista. Nyt mä kirjoitan teille tämän. Tervetuloa mulle kylään. Mitä se tarkoittaa? Tervetuloa mulle kylään. Mitä se tarkoittaa? Kutsua kaverille omakotiin. Kuka kutsuu nyt? Minä kysyn. Minä puhun. Tervetuloa mulle kylään. Kuka kutsuu? Isänni. Joo. Minä kutsun. Joo, minä kutsun. Joo. Minä, joo, opettaja kutsuu. Minä kutsun. Tervetuloa mulle kylään. Mitä se tarkoittaa? Kylään. Kylän? Joo. Kotin? Kyllä. Minun kotiin. Minun kotiin, joo. Joo, minun kotiin. Mitä me tehdään yhdessä? Joo. Minä ja sinä, Kamana. Mitä me tehdään? Joo. Mitä me tehdään? Mitä me teemme yhdessä? Joo. Mitä? Os. Myös tämän. Sinä tulet. Puhutaan suomia. Joo, sinä tulet mulle kylään. Mitä me voimme tehdä yhdessä? Ai minä tai Kamana, joku. Katson jo. Televisio. Televisiota. Esimerkiksi, ja mutta se on vähän tylsää. Joo. Puhumme suomia. Kyllä. Me puhutaan suomea ja sitten, no ehkä ei katsota telkkaria, juodan kahvea. Juodan kahvea. Laitetaan hyvä ruoka. Kyllä. Nikolai, tervetuloa. Syödään. Jos minä kokkaan, jos mä kokkaan, sitten me syödään, kyllä. Syödään hyvää ruokaa ja bla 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 bla. Mitä me tehdään? Juodaan olutta. Tapamme. Ei juoda olutta. Jutellaan. Tapamme. Jutella. Jutellaan. Joo. Jutellaan. Jutellaan. Puhutaan suomea, jutellaan. Joo. Kyllä. Mutta ei juoda olutta. Kamana, haluatko sä olutta? Ei. Se riippuu kaverista. Se riippuu, kyllä. Joo. Se riippuu päivästä, joo, kaverista, kyllä. Vaikeasta päivästä. Kyllä, se riippuu. Mikä päivä on? Tänään on sunnuntai, ehkä ei juoda. Ei vielä. Olutta. Ei vielä. Kyllä. Ensi viikolla ehkä perjantaina yksi olut on hyvä. Tai no kaksi enintään maks. Enintään kaksi ehkä mulle se riittää. Joo. Tai ei yhtä olutta. Hyvä. Kaikki tietää. Tiedättekö kaikki, mitä tarkoittaa? Kylään. Tervetuloa mulle kylään. Kitti, ymmärrätkö sä tämän? Joo, ymmärrän. Hyvä. Timmi muni asuit jo. Hyvä, kyllä. Eli minun kotiin. Tervetuloa minun kotiin. Joo. Hyvä. Nyt me harjoitellaan tätä. Käydä kylässä, tulla kylään. Nyt harjoitellaan. Tilanne yksi. Tämä. Kuka ottaa tämän? Kuka haluaa puhua? Tämä. Amina? Kamana? Joo, minä haluan. Kamana? Joo. Voisitko sä lukea ensin tämän? Joo. On perjantai-ilta, sinulla on tylsä. Ja uksinaista soita kaverille ja kutsut hänet kylään. Joo, mä oon sun kaveri. Joo. Soita mulle ja puhu.
Joo. Ole hyvä. Joo. No niin, trrr. No, sinä tässä, hei. Hei, kamana. Hei, moi. Mitä kuuluu? Hyvä, hyvä kuulu. Kiitos. Entä sulle? Joo, minun kuulu. Mitä sinä teet iltana? Ei iltana, ei iltana. Javo. Ihan pieni hetki, Saima. Sulla on mikki auki, hetkonen. Joo, kiitos. Kamana, kyllä. Ei iltana. Sanotko uudesta? Mitä? Mitä sä teet? Mitä teet ilta? Illalla. Illalla, joo. Kyllä. Mitä sinä teet illalla? Onko sulla vapaa-aika? Joo, onko sulla aikaa? Joo, onko sulla aikaa? Aika. Joo. Jos sulla on aikaa, tule mun kylään. Jos sulla on aikaa, tule. Tule mun tykö. Mitä mun tykö kylän. Tykö, eli sinun kotiin. Uh-huh. Se on sinun paikka, sinun koti. Uh-huh. Joo. Joo. Tule mun tykö kylän. Uh-huh. Okay. Kyllä. Tai sinä puhut, tule mulle kylään. Mm-hmm. Okei? Okay? Joo, tule. Joo. Kyllä. Joo. Tule, okay. Tule mulle kylään. Joo. Joo. Hyvä. Miksi? Joo. Miksi minun pitää tulla? Koska mulla on vapaa-aika. Mikä ongelma sulla on, Kamana, kato? Olen tylsä kotona. Uksin. Joo, mulla on. Mulla on tylsä. Ja. Mulla on tylsä ja yksin. Yksinäistä. Kotona. Yksinäistä kotona. Mitä se tarkoittaa, yksinäistä? Olen yksin kotona. Aivan oikein. Hyvä. Mm-hmm. Kyllä. Mulla on tylsä ja yksinäistä. Yksinäistä, kyllä. Eli sinä olet yksin ja sä haluat nähdä sun kaverin, sun ystävän nyt. Kyllä. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Nyt voisitko toista... Eli sinun teksti, lue se. Lue koko teksti, Kamana. Moi, mitä kuuluu? Onko sulla aika? Mitä sä teet illalla? Jos sulla on aika, tule mun tykkylän. Mulla on tylsä yksinäistä. Joo, ja yksinäistä. Ja kun sinä soitat, yleensä mitä puhut ensin? Mitä puhut ensin, kun sinä soitat? Joo. Moi, tässä on. Joo, tässä on Kamana. Hyvä, joo. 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 Moikka, moikka sinne, tässä on Kamana. Mitä kuuluu? Kyllä, hyvä, kiitos. Kiitos Kamana. Joo. Ymmärrättekö kaikki? Tämä tykö. Joo. Itti, lupo. Joo, haluaisin kysyä, onko se toimii kuin luo? No, mun luo. Sama juttu. Se juuri. Sopii. Kyllä. Tule mun luo kylän, tule mun tykö kylän. Kyllä. Mm-hmm. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten, jos kysymys on missä, lupo. Mitä sä puhut? Missä? Missä sä olet? Ja tämä sana. Työssä. Ei. Ei. Minä en ymmärrä. No. Tope, apua. Tykö. Työssä.
Ei. Tykön. Kato, kotona. Na. Kotona. Tykönä. Tykönä, kyllä. Aha. Eli missä sä olet nyt? Mä oon, no, Mari, Mari nainen. Mä oon Marin tykönä kylässä. Mä oon Marin tykönä kylässä. Jo, luona. Joo, ymmärrän. Mm-hmm. Kyllä, joo. Kyllä. Hyvä. Lupo, ota sä seuraava sitten kaksi tämä. Kaveri pyysi sinut kylään, soitat kaverilla ja yrität selvittää, mitä viemistä voisi olla. Mitä tämä tarkoittaa, anteeksi, viemistä? Viemistä. No, se on kuin verbi viedä, ei? Hyvä, hyvä. Mutta no, viedä se on... Joo, eli mitä sä otat mukaan? What you take with you? Joo, ymmärsin. Mm-hmm. Kyllä. No niin. Soitat. Soita vaan. Trrr. No, Xini on tässä, hei. Lupa. Moi. Haluaisitko mennä minun tykö? Ei. Joo. Kaveri pyysi, eli minä pyysin sinut kylään. Eli sinä tulet mun tykö kylään. Okei? Okay? Joo, anteeksi. Ei mitään. No, sinä pyysi, sinä. Kyllä, eli nyt sinä puhut mulle, että moi, tuletko sä tänään mun tykö kylään? Tuletko? Puhu. Joo, puhu. Mä tulen tänään. Puhu vaan. Joo, moi. Minä tulen sinulle. Mä tulen sulle kylään. Joo, monilta sä tulet, lupa. Mihin aikaan sä tulet tänään? No, ehkä illalla. Okei. Kuudelta vaikka, sopiiko sulle? Kuudelta. Joo, se sopii. Mm-hmm. Joo. Mä tulen sulle kylää kuudelta tänään. Okei. Hyvä. Yritä selvittää, mitä viemistä voisi olla. Eli sinä haluat tietää, mitä sä otat mukaan. Joo. Ja minäkin haluaisin tietää, mitä minun pitää ottaa mukaan. Joo, mä haluaisin tietää, mitä mun pitää ottaa mukaan. Tai mitä mä otan mukaan? Sä voit kysyä, että mitä? Hei, mitä mä voin ottaa mukaan? Ehkä kukkia. Mä tykkään kukista. Kukista? Kyllä, tykkään kukista. Esimerkiksi joku joulukukka. Vaikka pieni. Ymmärrätkö, lupa? Jotta korostaa joulukuusi. Ei, joulukukka, Christmas flower, joulukukka, kukka, ruusu. No, se ei ole joulukukka ehkä. Kukkea. No, minä en tietänyt sitä. Joo, hetkonen. Katsotaan, voi olla esimerkiksi joulukukka. Joulutähti, se on tosi kaunis. Kukka, odota, tämä. Aa. Joo. Tämä.
Näetkö? No, joo, minä näen. Mm-hmm. Joo, no, eli sä voit ostaa esimerkiksi tämän pienen. Mä eilen kävin Lidlissä, se maksaa pieni vitosen. 5 euroa se maksaa. Kuuletko? No, okay. Mm-hmm. Joo. Onko kallista? 5 euroa. Kyllä. Mm. Onko kallista? No, minä en sanoisi niin. Okei. Okay. Ihan sopiva hinta ehkä. Joo. 5 euroa. Okay. Mm-hmm. Mä haluaisin tietää, mitä mun pitää ottaa mukaan. Mm. Tai tämä olisi parempi, että mitä? Mitä mä otan mukaan? Joo. Mm-hmm. Mitä mä otan mukaan? No, hei, kuule, ehkä ei tarvi mitään. En mä tarvi mitään. Joo. Lupa. Ehkä en mä tarvi mitään. Kiitos. Joulukukko. Mitä? Joulukukko. Joo, kyllä. Joulukuusi mulla on jo olohuoneessa, mutta kyllä mä haluaisin ostaa ehkä vielä joulukukan yhden. Vaikka joulutähti olisi hyvä kyllä. Okei. Moi, mä tulen sulle kylään 6 tänään. Mä haluaisin tietää. Joo. Puhu lisää. Lupa. No, tämä ei riitä vielä. Mm. No ehkä jotakin jotta juoda tai syödä. Jos mä tuon jotakin juotavaa. Joo, juotavaa ja syövä. Vaikka olutta, Nikolai. Joo. Jos mä tuon jotakin juotavaa. What do you like to drink? Lupo, kysy minulta. Mitä What? Sinä... Joo. Mitä? No, mistä? Mistä sinä tykkäät juoda? Hyvä. No. Mistä sä tykkäät? Ei kun odota, jos juoda sitten mitä, sä oot oikeassa. Mistä sä tykkäät tai mitä sä tykkäät juoda? Joo. Mm-hmm. Mitä sä tykkäät juoda? Tai sitten mistä sä tykkäät? No, mä tykkään juoda kahvea, mä tykkään juoda teetä, musta teetä, maitoa joskus ennen nukkumaan menoa. Kyllä. Ja skumppaa, jos on uusi vuosi esimerkiksi. Vähän skumppaa olisi hyvä. Ymmärrättekö tämän, Lupo? Skumppaa. Skumppaa? Ei minä en ymmärrä. Mitä se tarkoittaa? Skumppaa. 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 Tope. Skumppaa. Amina. Skumppaa. Nikolai. Apua. Skumppaa. Rampuun. Shampoon? Champagne. Champagne. Kyllä. Venäjäksi. Mä näytän. Joo. Venäjäksi. Juoma. Kumppa. Kyllä, on juoma. Joo. Kuohuviiniä. Eli näkyykö tosi pieni ehkä se kuva hetkone. Tämä. Skumppa. Joo. Kyllä. Mutta uutena vuotena, uusi vuosi, joo, esimerkiksi vähän, kyllä. Okei, hyvä. Kiitoksia. Lupo, luetko uudestaan koko sinun tekstin tämä? Moi, mä tulen kylään 6 tänään. Sulle kylä. Anteeksi. Mä tulin sulle kylään 6 tänään. Mä haluaisin tietää, mitä mun pitää ottaa mukaan. Jos mä tuon jotakin juotavaa, mitä sä tykkäät juoda? Joo, kyllä.
Hyvä. Okei. Tämä ehkä ei ole tosi hyvä. On oikein tämä, mutta ei kuulosta minusta hyvältä, että tehdään noin ja sitten tämä on hyvä. Mitä mä otan mukaan? Mitä mä otan mukaan? Hyvä. Kiitoksia. Lupa. Joo. Kiitos. Kiitos. Tosi hyvä. Hyvin puhut. Kuka haluaisi puhua? Amina. Mä voisin. No nyt Amina ja sitten, okei. Tehdään noin. Lady first. Amina, 3. Kiitos. Sinut on kutsuttu kylään pienin juhliin, mutta haluaisit tarkempia tietoja? Mitä? Joo, pienet juhlat, joo. Mutta haluaa tietää lisää. Kysy lisää juhlista. Mitä sä voit mä kysyä? Mä soitan mun kaveri. No vaikka, soita vain. Joo. No niin, sori. Ääni katoo. Moi, joo. Mulla on... Moi, tässä on. Tästä on Amina. Hyvä, moikka Amina, mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Mulla on tänään pienin juhlin. Ei. Mulla on pienet juhlat. Mulla, Amina, ei sulla. Mulla on pienet juhlat ensi viikolla. Mutta sinä haluat tietää lisää juhlista. Okei, kysy lisää. No niin. Tuletko? Tuletko ensi viikolla? Mä tulen. Mä tulen. Mihin sä tulet, sana? Mihin? Mihin aikaan? Juhlat. Mihin? Juhlat. Mihin? Juhlat. Sun mihin? Kylän. Okei. Okay. Joo. Mä tulen juhliin. Juhliin, joo. Mä kyllä. Joo. Mä tulen juhliin ensi viikolla. Hyvä. Okei. Okay. Ensi viikolla. Mutta mulla on pari kysymystä. Onko sulla pari kysymystä, Amina? Pari kysymystä. Mitä sä tykkäät? Mä voida. Anteeksi. Joo. Kato. Paikka. Esimerkiksi. Mikä paikka? Missä? Mitä sä kysyt? Että paikka. Ehkä ravintola, tai ehkä se on minun kotipaikka. Kotiin, mun kotiin. Ei, se on minun kotiin. Paikka. Joo. Minun. Joo, kysy minulta, missä? Missä mä tulen? Mikä on... Nyt väärin apua. Ehkä Boris auttaa. Missä mä tulen? Mihin? Hyvä. Mihin? Again? Amina, mihin? Mihin, joo. Joo, mihin mä tulen? Kiitos mä avusta. Kuka auttoi? Kiitoksia. Mihin mä tulen? Joo. Hyvä. Kysy lisää. Kuinka kauan juhlat? Munilta juhli alkaa. Okei, hyvä. Mihin aikaan? Hyvä. Mihin aikaan juhlat alkaa? Alkaa. Hyvä. Yes. Tämä on hyvä. Kyllä. Entä sana kestää?
tämä verbi kestää. Kuinka? Joo, joo. 2 tuntia, 5 tuntia. Joo. Apua, Sventsi. Voisitko auttaa? Kuinka pitkään? Kuinka pitkään aikaa? Pitkän aikaa. Joo. Se kestää. Kuinka pitkään? Juhlat kestää. Joo. Kuinka pitkän aikaan kyllä aika. Juhlat kestää? Kestää. Joo. Hyvä. Ja sitten, jos mä kirjoitan teille tämän pukukoodi, mitä se tarkoittaa? Pukukoodi, pukeutumiskoodi, dress code, englanniksi. Puku, millainen vaate? Joo, kyllä. Eli sinä kysyt, hei, onko pukukoodia? Onko? Eli onko sinä kysyt. Hyvä. Joo. Onko pukukoodia? Hei, onko pukukoodia? Joo. Kyllä, kaikki naiset tulee mustissa mekoissa. Joo, mustat mekot. Kyllä. Tai ehkä ei. Ei musta. Joo, mutta tämä sana on hyvä. Joskus on pukukoodi, kyllä. Joskus on. Ymmärrättekö te kaikki, Kitti, Lupo, pukukoodi? Joo. Hyvä. Joo. Pukukoodi, hyvä. Ja Tope ymmärtää, yes. Joo. Kiitos, hyvä. Eli Amina, voisitko lukea uudestaan koko sinun tekstin? Okay. Kiitos. Moi, tässä on Amina. Mä tulen juhliin ensi viikolla, mutta mulla on pari kysymystä. Mihin mä tulen? Mihin aikaan juhlat alkaa? Ja kuinka pitkään juhlat kestää? Onko pukukoodia? Okei, sulla on paljon kysymyksiä. Oletko sä lukenut kutsua? Se kutsukortti. Joo. Okei. Okay. Kiitoksia, Amina. Tosi hyvä. Jeps. Kuka halusi, oliko Tope vai kuka halusi olla seuraavana? Kuka haluaa? Mä haluaisin. Ihan pieni hetki, mä haluan. Joo. No, kuka? Boris. Nikolai. No niin. Ole hyvä. Otetaan se sitten tämä. Neljä. Et ole sivunut 3 viikkoa. Sinulla on syntymäpäivät, joita et muista. Sinä olet sopinut monta menoa. Miehesi on järjestänyt sinulle yllätyksiä. No, vaimosi siis, anteeksi. Joo. Vaimosi. Mm-hmm. On järjestänyt sinulle yllätysjuhlat kotiin. Hän on pyytänyt kaikki ystävässä. Tyttäväsi ja sukulaisesi kotisi juhlimaan. No niin, joo. Eli ei miehesi ehkä, vaikka sun puolisosi. Joo, puolisosi. Voi olla mies, voi olla nainen, mutta puoliso on hyvä. Okei. No niin, mitä sä puhut, Nikolai, sinun puolisolle? Mitä sä sanot? Ehkä sä oot vihainen. Ehkä joo, sua ärsyttää. Joo, meidän pitää sivuutta liian nopeasti. Joo. Tai tilata kodin. Tykkäätkö sä vieraista? Tykkää. Sori? En minä tykkää. Joo, esimerkiksi mä en tykkää. Okei. No en paljon tykkää, en tiedä. No joskus kyllä, mutta... Ei mitään. No niin, eli sinun reaktio. Mikä olisi sinun ensimmäinen reaktio tähän, Nikolai? Ensimmäinen reaktio. Mitä sä sanot? Ensi.
Et sä voinut varoittaa aikaiseksi. Okei. Okay. No niin, nyt tämä. Oletko tosissasi? Sä voit kysyä. Tosissasi. Englanniksi hetkonen, mä en muista, mutta se on tosi hyvä reaktio. Ihan pieni hetki, mä katson netistä, koska englanniksi en tiedä. Eli olla tosissaan englanniksi. Are you for real? Like, yeah? No? Are you serious? Yeah, are you for real? Yeah. Joo, kyllä. Ymmärrättekö kaikki? Oletko tosissaan se? Nikolai, ymmärrätkö se? Joo? Nyt vasta tajusin, okay. Mitä se tarkoittaa. Entä venäjäksi sano? Ты серьезно? Kyllä, joo. Sipatavo. Kyllä, oletko tosissaan se? Se on hyvä reaktio. Okei. Okay. Joo, tai sitten how to say no can be true. How to say? Ei voi olla totta. Jeps. Hyvä. Ei voi olla totta. No niin. Joo. Mitä tuo siivoushomma? Siivoushomma. Nikolai. Et ole sivonnut 3 viikkoa. Joo, sinä siis. En. Eli pitää sivota. Pitää siivota. Siivota. Sivonnut. Pitää siivota. Liian nopeasti. Koko. Missä tai siis koko mitä? Koko asunto. Joo, hyvä. Pitää siivota koko asunto. Joo. Mutta meillä ei ole paljon aikaa. Okei, mutta meillä ei ole paljon aikaa. Miksi? Mitä monta menoa? Monta menoa. Mitä? Meno on sama juttu kuin suunnitelma, joo? Ei? Kyllä, kun sun pitää mennä. Kun sulla on tekemistä, eli sun pitää mennä jonnekin. Mulla on kiire esimerkiksi. Kyllä, sulla on kiire. Mihin sun pitää mennä tänään? Monta menoa, Nikolai? 2, 3? Töihin. Okei. Okay. Kuka siellä nauraa koko ajan? No niin, hyvä, että on hyvä mieli. Mullakin on hyvä mieli tänään. Mä oon töissä. Monen asti sä oot töissä? Monen asti, Nikolai, sä oot töissä? Puoli 6. Okei, 6. Anteeksi, puoli, oliko? Puolen 6. Joo, puoli 6. 6 asti, kyllä. Mitä muuta sulla on? Monta menoa. Mitä työn jälkeen? Työn jälkeen mä lähden ostoksille. Okei, työn jälkeen lähden ostoksille. Okei, ja? Mitä muuta? Ja sitten? Ehkä sä käyt kirjastossa, tai ehkä kuntosalilla haluaisit käydä. Ja sitten käyn kuntosalilla. Okei. Ja sitten käyn vielä kuntosalilla. Okei, eli sulla ei ole aikaa tänään. Niin. Joo. Haluatko sä kiittää sun puolisoa tästä? Haluatko sä kiittää nyt? Kuka haluaa? Tästä sinä. Koska sinun puoliso kutsui vieraita. Oletko kiitollinen? Ei, minä en halua.
Okei, kyllä. No, oletko vihainen nyt sun puolisolle? Totta kai. Joo. Me voidaan tilata ruokaa, jos ei ole aikaa. Joo. Että no, ehkä ei onnistu enää, että kyllä kaikki tulee, Nikolai. Joo, ja sun täytyy hyväksyä nyt ehkä, että ne kaikki tulee tänään. Eli ei kuntosaleja, ehkä ostoksia kyllä puoli tuntia työn jälkeen ja heti kotiin siivoamaan ja sitten tulee paljon vieraita. Sä voit sanoa, että olen vähän suuttunut. Mitä tarkoittaa suuttunut? Anteeksi, mä kirjoitin väärin. Suuttunut sulle. Mua väsyttää. Sori? Mua väsyttää. Eikö? Ei, se on vihainen. Mitä tapahtuu? Se on sama kuin vihainen. Joo. Mutta aika. Pikkusen. Joo, pienempi. Joo. Pikkusen, vähän. Joo. Vihainen, se on tosi, tosi vahva sana. Vihainen, hate, se kyllä. Mutta suuttunut, joo. Vähän suuttunut sulle. Mitä se tarkoittaa, suuttunut? Eli... Englanniksi. Angry. Little angry maybe, yes. Little angry. Venäjäksi se tarkoittaa такой, знаете, немножко рассердился на тебя. Surprised? No. Ei. Yeah. Ei surprise. Surprise. Ei surprise, ei. Yllätys. Surprise. Yllätys. Tämä suuttunut. Sä oot vähän, tosi, tosi vähän vihainen. No. Little angry. Joo. Disappoint. No. Hey, disappointed. Little on angry. Se sama kuin ärsyttävä. No ehkä. Ei. Not satisfied, yes. I'm not very satisfied, can say yes. A little angry. Joo, vähän suuttunut sulle. Unhappy. Esimerkiksi lapsi. Ei halua äitiä kuunnella, ei kuule äitiä ja äiti on suuttunut, mutta ei ole vihainen, koska äiti rakastaa omaa lasta. Se on vain suuttunut vähän. Joo, ei paljon. Minä, ymmärrätkö sä tämän? Joo, sä tarkoitat annoit vähän. Okei, okay. Ehkä joo voi olla. Sitten. Kyllä, kuka ei ymmärrä tätä? Ymmärrättekö ymmärrän kaikki? Ymmärrän kaikki, joo. Okei. Okay. Tope, ymmärrätkö sä tämän? En tiedä, ehkä. To be little angry. Ah, okei, okay. No niin. Joo, to be little angry, not much. Okay. Vähän vihainen. Vähän vihainen, kyllä. Vähän, tosi pikkusen. Vähän. Hyvä. Nikolai, kiitos paljon. Eli mitä, oletko tosissasi? Ei voi olla totta, pitää siivota koko asunto, sori. Puhun vielä tosi kauniisti. Mutta meillä ei ole paljon aikaa ja mä oon töissä työn jälkeen. Kyllä, se on tosi hyvä teksti, jos vaikka menisit ykitesken. Ei, mulla on kysymys. Noin. Joo, kysy vaan. Jos me puhutaan koko. Eikö asunnon? Joo, pitää. Se sana pitää, täytyy, kannattaa esimerkiksi vaikka. Ja sitten objekti perusmuodossa yleensä. Niin. Joo, että koko asunto. Jos... Mutta koko päivän? Koko lounan? Koko päivän, se ei ole objekti. Se on aika. Ai niin, verbi pitäisi olla. Eli verbi on tämä siivota, pitää. Ensimmäinen verbi ja sitten siivota, toinen. Kaksi verbiä ja sitten objekti.
Koko asunto, joo. Selvä. Koko asunto, objekti. Kyllä. Ja koko päivän se ei ole objekti. Koko päivän aika. Niin, mä ymmärrän. No niin, hyvä. Kiitos vastauksesta. Kiitoksia sulle, Nikola, että sä kysyt. Ja meillä on vielä yksi tilanne. Tope, haluatko ottaa tämän? Mikä? Se olisi viisi, numero viisi tämä. Sinulle oli huono päivä, kerro kaikki ystäväni. No niin, sulla on huono päivä, nyt saa valittaa. Now you can complain to me. Hei no kaveri, niin. Kooli kaikille. Mulla on huono päivä tänään. Ei sopiva. Mitä sä haluat? Mulla on huono päivä. Mitä tapahtui? Sulla mulla, on... Mulla on tärkeä homma kotona. Koti. Sori? Mikä homma? Esimerkiksi jotain korjattavaa. Voi hitsi, mä en kuule. Odota. Nyt. Mulla on vain se korjattava homma. Mitä sä korjaat siellä? Kalusteita. Kaluste. Joo. Esimerkiksi? Esimerkiksi ketjukka. Kappi. Okei, okay. Joo. Mun pitää, eli vaimo käski, command. Ei, mun keksi. Okei, okay, sä keksit itse. Niin. Joo, mun pitää korjata. Niin, koska ketjun uudessa vaan huono. Niin, kapit, ketjun. Aha, mun pitää korjata kaapit keittiössä, kaikki. Joo. Kyllä, mutta ehkä sulla ei ole työkaluja. On mulla. Voiko olla? On, joo. Miksi on huono päivä sitten? Niin, kun se varmaan kestää kauan se homma. Ai jaa, tämä homma voi kestää. Kestää koko päivä. Koko päivän, joo. Koko päivän. Niin. Joo. Eikä tavataan ensi viikolla. Sanotko uudestaan? Eikä tavataan ensi viikolla, jos sopiva kaikille. Joo, ehkä tavataan ensi viikolla. Joo, yksi ystävä. Yksi Tope, vain yksi ystävä. Ystävä, okei. Okay. Jos sopiva ensi viikolla sulle. Joo, ehkä tavataan ensi viikolla, jos sopii. Kyllä. Okei, eli huono päivä sen takia, että pitää korjata, täytyy korjata kaikki kaapit keittiössä. Joo. Onko sulla porakone? On, mulla porakone. Okei. Kaikki tykkäävät se. Joo. Porakone esimerkiksi on tärkeä työkalu. Niin. Miehelle ja joskus naiselle, kyllä. Porakone, pukusaha. Joo. Mikä saha? Sanotko uudestaan? Pukusaha. Se on pukusaha. Sanotko nyt, miten se kirjoitetaan? P? On se P-O-Q-U. P-O-K-U. Mutta en mä varmaan, jos oikein. Joo. Saha. S-A. H-A. O. Ai, poka. Ei minä. Okei, se on poka. Poka. Poka saa. Okei. Mikä työkalu? Ai jaa, tämmönen. Joo, ei meillä ole kotona, mutta kyllä tiedän mikä se on. Joo. No, onko se englanniksi on, mikä se on toi, still so? Joo, mitä on ehkä, so? Ehkä, englanniksi, katsotaan. Pukka saa. Englanniksi.
Niin. Ootapa, katsotaan nopeasti. Ja sitten bakso. Joo, bakso. Niin, bakso. No niin, poka. Joo, eli ei poku, poka. Poka saa. Kyllä. Mutta ihan katso, kun sä käytät puhekieltä ja puhut kotona ja minä tiedän, mistä sä puhut, sä voit sanoa vain saha. Joo, koska kaveri sanoo vain aina se, ei nopeasti sano se puhu saha. Okay. Aina mulle puhu saha, mä tarvitan. Joo, poka, joo. Aina se on poka saha. No niin, joo, anna mulle poka saha. Iskun kone. Mikä? Iskun kone. Iskun kone, katsotaan. En minä kyllä odota. Ai joo, mutta ei tarvitse. Iskun? Onko? Kone. Niin. Kone. Niin. Iskukone. Iskun iskukone. Ehkä. Katsotaan, iskukone. Joo, tuommoinen. Aa, se on iskuporakone siis. Niin, onko? Mutta se on se ihan sama, mutta se menee isku, se tyntää. Okei, okei. Sama se jackhammer. Okei. Kyllä. Eli normaali sana on iskuporakone. Niin, iskuporakone. Joo, ja sitten sä puhut iskukone. Niin, koska se oli voi käydä. Töissä vaikka. Okei. Mikä on sun ammatti? Tope. Se on metallihumma. Okei. No, oot sä töissä? Olet. On. Olet. Okei. Elikkä huomenna töihin varma. Ai niin, huomenna töihin. Joo. Mutta tänään on vapaa. Hyvä. Okei. Niin mullakin. Ja sitten huomenna ehkä vähän töitä. En tiedä vielä. Kyllä. Kiitos. Ja. Kiitos. Paljon kiitoksia. Ja nähdään sitten ensi viikolla. Ensi viikolla sama aika. Kello 11. Ja me jatketaan, meillä on sama teema, vapaa-aika ja harrastukset. Me jatketaan ja harjoitella puhumista teidän kanssa. Eli tervetuloa sitten ensi viikolla. Joo, kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. No moi! Tervetuloa!